proceeded to put him down on the ground and start kicking him. And he has a couple stab wounds in his back and one over his ear. Tried to keep him alive, and when we got here, the doctor checked him out, and that was it. Melko systeemit. Tsekatkohan tätä, täällä on... Hei, otas kuva. Ihan kunnon joulumeiningit, siis niinku herra jestas. Yeah. Kynkkua löytyy ja kaikkeen, joulumeininki on päällä ja kaikki. Se on 24. päivä joulukuuta. Täällä vaan vittu. Täällä mä oon bunkannu viimeisen viikon. Eihän sinne mitään kuin siististi elää. Auto mä oon pakannut täyteen kaikkea tärkeintä tavaraa, mitä mulla löytyy. On skeittilautaa, punttia, kaikennäköistä paperia, liinavaatteet, kitaraa. Tää alkaa olla aika lähtövalmis. Täällä mä nyt viimeistä päivää seikkailen. Onko Ilari minkälaista fiilistä? Se aika mielenkiintoista, mutta... Jotenkin aika paljon viettänyt aikaa täälläkin. Mä oon tässä melkein viikko vierähtänyt jo. Ei mitään vittua, miksi mä kuulun? Mikä pelkää, että mikä pääosa on tuolla? Mä kyllä aina ollut semmonen pelko. Mulla oli vittu rasti, joo. On se vittu. Mä hoitin. Ja se on aika surullista, kun kuvat ekan päivän. Tässä lähdetään reissun päälle, niin seuraavan videonkin tein. Tässä ollaan vielä päällä reissu. Nyt ollaan parin kuukautta, että sit paskoon kummatkin jalat. Huhhuh. Mä oon ollut lomalla aivan helvetin kauan. Ja... Mutta nyt mun täytyy lähteä. Auto on pakattu täyteen, kaikki menkät kamat, se on nyt lähtövalmis siinä ja eiköhän me lähdetä matkaan. Tässä lähtee vähän etsiä näitä elämän suuria kysymyksiä ja lähtee tavoittelemaan niitä vastauksia, että kyllä se tätä matkan päälle sitä oppii. Day two. Cut. Joo, täällä on nyt tämä... Mä olin ekan yön kaverilluna bunkkaamassa tässä Margaret Riverillä. Läisin suoraan sohvalle, niin ei tarvittanut vielä testata näitä telttoja ja sun muita systeemeitä. Tämän päivän rata on sitten tuonne Albaniin, sinne on 4 tunnin ajomatka. Ei paha, ei yhtään. Pikkuhiljaa tässä kuljetaan kohti Sydneyä. Ja... Kello on nyt 10 aamulla ja näinpä näin. Lähdetään matkaan. Aivan kuin Suomessa ajain. Ihan vitu eeppinen. Aivan loistava päivä.
tullaan tää Australian tajuaa aivan eri tavalla saman tien, kun tänne tulee katselemaan noita peltoja. Eihän tää on mitään muuta kuin isoa laidunaluetta koko mesta. Kaikkialla kasvaa jotain, pellot on helvetin isoja. Tohta pakko sanoa, tohta helvetin hieno, jos täällä on yksin mennä tien päällä. Tää on 500 metrin päästä poistu kolmannesta liikenneympyrästä liittymään Albany Highway State Route 30. Asia pihviin. Tuliko tälle leikille loppu ajan yli nopeutta, koska mulla on hoppu. Me teepine vuori. Hyvä olla nelivetoauto, koska tässä nyt mennään tämmöisellä matalalla mersulla. 5 kilo saa tämmöstä tietä, niin on tää nyt vähän tämmöstä menemistä. Mä ajan tänään tonne Albaniin, sitten mä jatkoin vielä 60 kilsaa eteenpäin kohti Esperanceen tämmöseen camping siteille tämmöselle. Wow! Hehehe, siinä oli käärme. Hyi saatana. Tuolla on hiekkaranta. Sinne mä menen. Sehän meni oikein nätisesti tuo ensimmäinen. Ei mitään ongelmaa, paitsi kengurut piiritti yöllä autoon, mutta muuten ei ollut mitään ongelmaa. Ette usko minkälainen takapakki äsken tuli ensimmäinen matkan takapakki. Mä heräsin tuosta ja lähdin kuseelle ja sitten en tajunnut, että olihan mulla ovet lukossa. Niin tämmönen rako oli tässä toisessa ikkunassa niin, ja avaimet oli virtalukossa. Niin tällä kepillä meikä tuosta pienestä raosta urkin avaimet keklut käsiini ja murtauduin omaan autoon. No nyt on pakko itselle nostaa hattua, siis herranjestä. Mulla oli tarkoitus kuvata tähän aamuun tämmönen aloitus. Mitä? Ai. No huomenta vaan. Tässä sitä on taas koko päivä ajeltu eteenpäin kohti unelmia. 100 kilsaa enää Esperanceen, kello on kohta 2 päivällä. Ja katsotaan mitä sitä tänään vielä mitä jaksaa ajella. Tie vaikka jatkaisi saman tien matkaa kohti Adelaide. Saavuimme Esperanceen. Ehkä
kyllä mä taidan jatkaa tästä Esperanzasta vielä tämän päivän aikana vähän eteenpäin. Tänään mulla oli tarkoitus tulla lepäille tänne, täällä olisi oikein hyvät maisemat, mutta kello on niin vähän vasta. Se on varttiin vielä 3 ja tässä on vielä valossa aikaa 4 tuntia ainakin ajaa, niin kyllä mä lähden jatkaa. Ei mitään, tää oli mukava nähdä tääkin, mutta lähdetään jatkaa. On vähän persin märkänä ollut jo selkä. Tässä on meikä tämä illan yösi ja Esperanzaan napanna, niin lähdettiin matkan päälle ja taas 3 kilsaa siitä eteenpäin tultiin. Helvetin hyvää ja nyt aletaan laittaa telttaa pystyyn. Saakeli, kyllä meikä nauttii. Eräelämää. Oh, vittu mitä paskaa. Siinä on. Ei uskalla nukkua. Niin paha kengurua pelko, ettei uskalla nukkua. Aika vaan morjesta pelkälle. Mikäs teillä on mennyt? Eikö on tila? Täällä näin. Mitä muuta kuin jatkaa matkaa?